Jerry on hiiri, joka vain kujeilee. Tom taas on kissa, joka laiska vain on. Jerry ja Tom se aina pyydystelee. Leikkinsä meistä onkin niin verraton. No minne Jerry on hymynyt, kun Tom ei hiirtä taas löytänyt. Pöydätkin kaatuu, kun ne peuhaavat taas. Jos vaikka kissa hiiren kiinni jo saa, rouva nyt saapuu heitä rankaisemaan. Kissa on tumma, se syyllinen vaan. Tämä on kertomus piirroselokuva sankareista nimeltään Tom ja Jerry. Tunnet heidät varmaankin elokuvista ja TV:stä. Tarinan nimi on Se, joka nukkuu, ei tee pahaa. Voit itse seurata sitä kirjastasi. Muista kääntää lehteä, kun kuulet tämän äänen. Ja sitten aloitamme. Haluan esitellä teille kaksi hyvää ystävystä. Vasemmalla on Tom. Se on lihava kissa, joka miettii vain kahta asiaa. Ensiksikin, mistä saisi ahmittua ruokaa mahan aivan pullolleen. Ja toiseksi, kumpa saisi laiskotella sen jälkeen kerrankin tarpeekseen. Mutta siihen sillä on todella harvoin mahdollisuus, koska tuo, joka on oikealla nimittäin hiiri nimeltään Jerry, haluaa koko ajan pilailla Tomin kustannuksella. Melkein aina Tomin käy ihan hullusti. Joskus katti on niin vihainen, että se haluaisi pistää hiiren poskeensa. Mutta jos Tom on suuri, vahva ja ovela, niin pieni Jerry on vieläkin ovelampi ja pääsee kepposillaan pakoon aina uudelleen ja uudelleen. Tänään kaikki ottavat pienet iltapäivätorkut päivällisen jälkeen. Laskeva aurinko paistaa suloisen lämpöisesti sohvan punaisille samettityynyille. Kaikkein suurimman tyynyn päällä makaa Tom ja uneksii niin elävästi vastapaistetuista kananpojista, että sillä on vesi kielellä. Se maiskuttelee ja lipoo kieltään äänekkäästi ja sen kuorsauksen kuulee Jerrykin, joka on pienessä hiirin kolossaan lattian raossa. Jerry haluaisi myös ottaa iltapäivän okoset, mutta se on mahdotonta, koska kissapahus maiskuttelee niin kovasti. Lopulta se ei enää kestä, vaan syöksyy vimmoissaan Tomin luokse. Mutta Tom ei ole moksiskaan. Jerry vetää sitä nenästäkin. Ei vaikutusta. Se yrittää sulkea Tomin suun pyykkipojalla. Mutta ei apua. Tom puhaltaa Jerryn lattialle kuin pölyhiukkasen. Jerry raottaa Tomin silmäluomea. Ja näkee, kuinka paistetut kananpojat vivisevät ohitse. Jaaha, sekin ahmatti. Tuo mässäily saa kyllä luvan loppua. Jerry kipaisee keittiöön. Jääkaapissa on yksi paistettu kananpoika. Hiiri irroittaa siitä kokonaisen koiden. Syöksyy takaisin nukkuvan ystävänsä luo. Avaa sen suun ja panee sinne kanankoiven poikittain ja näpsäyttää taas leuat kiinni kuin autotallin oven. Ja sitten tapahtumat etenevät juuri sillä tavalla kuin Jerry oli toivonutkin. Talon rouva, jonka päiväunia oli taas häiritty, tulee ärtyisänä makuuhuoneestaan. Hän ei ole lainkaan leikkisellä tuulella ja suorastaan raivostuu nähdessään Tomin makaamassa sohvalla kanankoipi suussaan. Että sinä uskallat senkin, lurjus! Käyt varkaissa jääkaapilla minun nukkuessani! Tom ei ymmärrä lainkaan, miksi sitä lyödään harjan varrella. Ja vielä vähemmän se tajua, miksi se lennätetään ovesta ulos. Tom huomaa kyllä, että nyt on leikki kaukana, kun rouvan tavaroita alkaa lennellä sen perässä pihalle. Sitä haluttaisi jopa itkeä pirauttaa hiukkasen. Niinpä se vähän nyhkäiseekin ja huomaa samalla Jerry Vintiön ylhäällä keittiön ikkunassa. Siellä se riiviö istui ikkunalaudalla ja jyrsii toista kanankoitea. Tämän saat vielä kalliisti maksaa. Tom keksii salaman nopeasti kauhean, mutta samalla suloisen koston. Se etsii käsinsä narunpätkän ja hakee ison kiven ojasta. Jerry katselee silmät suurina, kuinka Tom sitoo narun kaulaansa, kiinnittää toisen pään kiven ympärille ja laahustaa pää painuksissa joelle päin. Jerry syöksyy Tomin perään. Minä tunnustan kaiken, minä tein kananpoipijekin. Anna sana anteeksi. Tom on jo nostanut kiven päänsä päälle, ennen kuin Jerry ehtii paikalle ja asettuu Tomin eteen esteeksi. Ovelasti virristäen Tom pudottaa kiven hiiren päälle. Jerry litistyy ohueksi kuin pannukakku ja Tom lipoo tapansa mukaan huuliaan. Hiiripannukakku on paras.
Totta, mitä tiedän. Mutta viime tipassa voimakas tuulenpuuska pelastaa Jerrin ja kiidettää sen pois kissan ulottuvilta. Tuuli lennättää Jerrin lopuksi pieneen suihkukaivoon, jossa se toipuu pian ennalleen. Samassa se joutuu ryntäämään pakoon, vihainen Tom Kinderelle. Juostua kulman ympäri, se huomaa takoralta portin ja livahtaa ajattelemattomasti kaltereiden välistä. Siinä olisi voinut käydä aivan hullusti, elleivät kaikki koirat olisi parhaillaan torkkuneet. Jerri oli nimittäin hypännyt keskelle kenneliä, jossa oli kaiken rotuisia koiria. Tom ehtii pysähtyä ajoissa, mutta se kiehuu raivosta, kun se huomaa, että turvaan päästyään Jerri virnistelee sille ja näyttää pitkään nenää. Mutta kissan haju on saanut koirat jälleen valppaiksi, ja Tom ajattelee kauhulla, mitä tapahtuisi, jos se ryntäisi kenneliin ja antaisi hiirelle sen ansaitseman läksytyksen. Samassa Tom huomaa kadun toisella puolella olevan koiratarvikekaupan. Jalkakäytävällä kaupan ulkopuolella on mainoksena suuri pahvista tehty Saksan paimenkoiran pää. Ja Tom ei muuta tarvitsekaan. Se päässään Tom olisi hyvin naamioitu. Se voisi astua suoraan kenneliin tarvitsematta pelätä, että koirat liikahtaisivatkaan. Siinä se kyllä onkin oikeassa. Ainakin toistaiseksi. Koirat olivat nukahtaneet jälleen. Ja Jerri ilottelee hyppimällä ja tanssimalla niiden päälle. Sitten Tom ryhtyy toimeen. Se tunkee itsensä kalterien välistä suuri koiranpää päässään ja aikoo tallustella kaikkien koirien keskelle löytääkseen Jerrin. Mutta helpommin sanottu kuin tehty, sillä Tom ei näe yhtään mitään pahvipäänsä sisältä. Pää kääntyy nimittäin ympäri, kun Tom pujottautui kaltereiden välistä. Jerri pudistaa päätään. Ihan pähkähullu katti! Koirat tuijottavat merkillistä näkyä ja ne hämmästyvät vielä enemmän, kun Tom törmää tiiliseinään niin, että koiranpää ponnahtaa kauniissa kaaressa sen hännän päähän. No jopa jotakin. Ovatko ne saaneet kaksipäisen hirviön vieraakseen? Etupää on kissa ja takapää koiran. Tom pelästyy itsekin hirveästi ja ponnahtaa ilmaan. Ja niinhän siinä käy, että Tom maahan pudotessaan sujahtaa kokonaan koiranpään sisään. Koirat pelästyvät suunnattomasti, kun nelijalkainen pää juoksee sinne tänne. Ne eivät edes uskalla katsella sitä, mutta Jerripä on ymmärtänyt kaiken. Se heittää luun Tomin perään niin, että kissa kompastuu siihen pahan kerran. Kohta meillä on lyskiä! Ja niinpä onkin. Tom törmää lähimpään koirankoppiin ja koiranpää halkeaa kahtia kuin munankuori. Samassa kaikki koirat huomaavat, mistä on kysymys. Mitä tämä on? Kissa? Täällä? Keskellä kenneliä? Seuraavassa hetkessä lauma vihaisia koiria ympäröi Tomin. Tom nieleskelee tyhjää. Nyt ovat hyvät neuvot tarpeen. Ja jälleen kerran Jerri päästää Tomin pälkähästä. Mutta tietysti omalla tavallaan. Se asettaa ison hiiren loukun aivan Tomin hännän alle. Ja koska kissan häntä ei pysy koskaan paikallaan, käy juuri niin kuin pitääkin. Tom syöksyy suoraan ilmaan kuin raketti kauheasti ulvoen ja päätyy tarhassa olevan puhelinpylvään päähän. Mutta nyt koirat ovat saaneet vainun kissasta ja odottavat pylvään juurella maukasta suupalaa. Kumpa se jo putoaisi niiden eteen? Mutta silloin tapahtuu pieni ihme, joka pelastaa Tomin. Puhelinlangat ovat vähitellen kiristyneet niin, että ne lopulta muistuttavat viulun kieliä. Ja Tom voi pomppia niiden varassa tolpalta tolpalle. Tämä saattaa koirat suunniltaan ja ne ryntäävät tarhasta Tomin perään. Puhelintolvat johdattavat Tomin lopulta sen kotitalon edustalle. Samassa talon rouva avaa oven ja näkee mustan hahmon putoavan ilmasta ja sujahtavan salaman nopeasti hänen jaloistaan sisälle taloon. Hän ehtii kuitenkin tunnistaa Tomin. Ei! Tämä ei voi olla totta! Enempää rouva ei ehdi sanoakaan, kun koiralauma tallaa hänet alleen. Ne ryntäävät taloon ja etsivät Tomia joka huoneesta. Ne vainuavat, että saalis on nyt lähellä. Tom on painut kirjastoon, jonka seinillä on talon isännän metsästysmuistoja Aasian ja Afrikan safareilta.
Tom vapisee pelosta kuin haavan lehti. Samassa tiikerin pää putoaa seinältä sen harteille. Ja juuri oikeaan aikaan koirat ryntäävät huoneeseen, mutta pysähtyvät kynnykselle. Voi, katsokaa! Jättiläskissa! Se syö koiria! Häntä koipien välissä koirat pakenevat yhtä nopeasti kuin tulivatkin. Talon rouva huokaa helpotuksesta, kun Tom ottaa tiikerin pään harteiltaan. Nyt kun kaikki oli jälleen hyvin, Jerry kertoo, miten kaikki oikein sai alkunsa. Rouva pudistaa masentuneena päätään. Jaaha, voi voi. Olkaapa nyt taas ystäviä keskenäinen te mokomat veijarit ja syökää nuo kananpajan tähteet. Jerry ei tarvitse käskeä kahta kertaa, mutta se ei ymmärrä, miksi Tom sanakaan sanomatta hiipii alas tuolilta ja lähtee löntystelemään, kun unissa käveliä olohuonetta kohti. Jerry kohauttaa olkapäätään ja jatkaa syömistään. Mutta hetken kuluttua se on todella ihmeissä. Ei voi olla mahdollista. Kyllä, se on totta. Tom uneksii jo täyttä päätä. Eikä se ainoastaan nuku ja nuoleskele huuliaan kuten ennenkin, vaan tällä kertaa Jerry oli kuulevinaan muitakin ääniä aivan selvästi. Se hiipii hiljaa Tomin luo ja rauttaa silmäluomea. Aivan oikein. Lammaslauma juoksee ympyrää ja lampaat hyppivät pukkia toistensa yli. Jerry pudistaa päätään. Sitä minä olen aina sanonut. Tuo katki on pähkähullu. Eikä Jerry yksinkertaisesti voi olla taas tekemättä jekkua. Jääkaapissa on iso lammaspaisti. Jerry raahaa paistin Tomin luo. Sitten Jerry avaa hellävaraisesti Tomin leuat ja asettaa paistin poikittain kissan suuhun. Ja sulkee sen sitten yhtä hellävaraisesti. Ja tälläkään kertaa Tom ei havahdu haaveistaan lainkaan. Nyt saat sitten maistaa herkullista paistia täällä, koska et kerran halua syödä minun kanssani keittiössä. Kaikki olisi ehkä sujunut hyvin, ellei talon rouva olisi taas ilmestynyt paikalle luutinen. Tom, sinä olet varastanut jälleen sinkin kelmi, kuinka uskalsit vielä kerran vierailla jääkaapilla, niin sinkin ahmatti ulos täältä, ulos! Ja niin sama sirkus alkaa uudestaan. Mutta tämä meidän tarinamme loppuu tähän. Me kerromme kyllä Tomista ja Jerristä taas, mutta joku toinen kerta. Kissa ja hiiri nyt meillä asustaa, ja ne aina tappelee vaan. Kissa se jälleen syödä mussuttaa, se saa hiiren taas sen suuniltaan. Voi miksi ne aina riitelee, kai kauan se vielä kestänee. Jerry on hiiri, joka vain kujelee, Tom taas on kissa, joka laiska vain on. Jerry ja Tom se aina pyydystelee, leikkinsä meistä onkin niin verraton. No minne Jerry on lymynnyt, kun Tom ei hiirtä taas löytänyt. Pöydätkin kaatuu, kun ne peuhaavat taas, jos vaikka kissa hiiren kiinni osaa. Rouva nyt saapuu heitä rankaisemaan, kissa on tumma, se syyllinen vaan. Paisti kun pantiin kaapin hyllylle, niin se yöllä katosi taas. Jerri sen otti ja tankoi kissalle, ja se nukkui sikeästi vaan. No Tom on jälleen syyllinen, kenpä kissaa uskoisi ken. Jerry on hiiri, joka vain kujeilee, Tom taas on kissa, joka laiska vain on. Jerry ja Tom se aina pyydystelee, leikkinsä meistä onkin niin verraton. No minne Jerry on lymynnyt, kun Tom ei hiirtä taas löytänyt. Pöydätkin kaatuu, kun ne peuhaavat taas, jos vaikka kissa hiiren kiinni jo saa. Rouva nyt saapuu heitä rankaisemaan, kissa on tumma, se syyllinen vaan. Jos käännät kasetin, saat kuulla koko seikkailun uudestaan, eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.